Moi kaikki, mä oon Kiira. Ja tänään mä kokkaan mun suosikkiherkkua. Siitä tulee marjasmoothie ja tänään mulla onkin 3 erilaista marjaa, mutta siihen voi käyttää ihan yhtäkin marjaa. Tuoreet ja pakastemarjat käy. Tässä mulla on luonnon jogurttia. Mä tykkään käyttää paljon tällaista maustamatonta jogurttia tai rahkaa. Siitä saa hyvän määrän proteiiniakin ja tää on erityisen hyvä välipala vaikka treenin jälkeenkin. Tosta nyt mutu tuntumalla jonkun verran jogurttia sinne pohjalle. Ja sitten mun lemppari marjoihin vadelmia. Laitan tästä nyt jonkun verran. Ja sitten mustikat. Marjoistahan saa sitten taas tosi paljon kaikkia hyviä vitamiineja. Antioksidantteja. Sitten vielä mansikat. Sitten mulla on cashew-pähkinöitä, koska ne on mun lemppäripähkinöitä, mutta tähän käy oikeastaan mitkä tahansa pähkinät tai siemenet tuomaan vähän niitä terveellisiä rasvahappoja. Ja sitten vielä vähän kuitua mukaan. Tässä on täysjyvä kaurahiutaleita. Ja sitten, jotta ei tulisi liian kirpeä, niin on vähän hunajaa tässä. Sitä voi sitten oman maun mukaan laittaa. Ei muuta kuin blenderi pyörimään ja toivotaan parasta. Näin, tällainen välipala tällä kertaa.